tää on tärkeä. Tää näyttää paljon, kun on patteria jäljellä. Ja patteria pitää olla niin paljon jäljellä, että se on yli 60%. Eli tää lähetystila, tää kestää päiväkausia. Mut sitten kun mennään siihen etsintätilaan, niin se syökin patteria oikein urakalla. Eli sanotaan, että jos mä lähtisin liikkeelle, niin jo mulla on joku 40%, se näyttää paljolta. Mä oon koko päivän piipparin lähetysasennossa. Tuleekin se etsintätilanne. Ja mä oon etsinyt 10 minuuttia ja tää kyykkääkin ja sammuu. Ja nyt kun se on etsintämoodilla, niin lukekaa sitä näyttöä edelleen. Tää ääni kertoo sen, että kyllä täällä on uhri. Ja mulla on tossa laatikossa nyt on piippari, joka on lähetysmoodissa. Joka lähettää koko ajan. Mulla näyttää etäisyyttä 1,9 ja näyttää, että mulla on yksi uhri haudattuna. Ja meillä on tarkoitus nyt niin, että me katsotaan, ottaako meidän piippari täältä signaalia ollenkaan kiinni. Lähdetään käveleen, kunnes me saadaan signaali kiinni. Kun saat signaalin kiinni, niin jää pysähtyy siihen. Me nähdään vähän, että kuinka nämä piipparit toimii eri etäisyyksissä. Lähdetään käveleen rauhassa. Pysähdytään tähän. Kuunnelkaa sitä omaa laitetta. Tihenee, ääni nousee. Tää on tosi hyvä tää analoginen ääni, mikä tässä kuuluu. Ja jatketaan. Ja nyt ei. Huomaatteko, nuolet hävis. Ja tässä vaiheessa, kun nuolet hävis, niin nyt on tärkeää, että tätä piipparin suuntaa ei saa yhtään enää muuttaa. Tää kertoo, että joillain se on 3 metriä, joillain 2 metriä. Ja tulkaa vaan hitaasti lähemmäksi tähän päälle. Antaa 0,6. Ja kuuleko äänen? 1,5 metriä. Hyvä. Mä olin saanut tähän paikkaan tiedon. Vyöry lähti tonne päin. Mä olin se, joka lähden etsimään. Anteeksi. Ja mulla ei ole signaalia. Ja nyt mä arvioin tämän vyöryn leveyden. Ja jos tää on, niin kuin sanotaan, vaikka tästä lipputangoilta sitten tuohon 20-30 metrin päähän, niin mä en voi juosta tästä keskeltä vaan. Mun on tehtävä pientä siksakkia. Ja tässä vaiheessa mulla on nyt sitten kiire. Tässä vaiheessa mä voin pitää kiirettä. Eli nyt mä lähden, pysyköhän perässä. Mä menen pientä siksakkia. Ja nyt sain kiinni. Nyt mä niinku vähän rauhoitun. Mulla on ensimmäinen lukema 30. Ja tää näyttää tonne päin. Te näitte, mihinkä mä hautasin sen piipparin. Se on tuolla aidan vieressä. Mutta tää näyttää tonne päin ja vähän tonne päin. Okei, mä lähden nyt sen näytti ekana tänne. Ja nyt mä kävelen. Ja nyt, katsokaa nyt vasta. Mä tulin suoraan linjaa. 17 metriä. Nyt vasta alkaa kääntää mua. Nyt näyttää suoraan. Tulkaa vaan. Vähän tonne päin. Suoraan. Suoraan. Kuuletteko äänen? Ja näyttää edelleen suoraan. Mähän tuli vähän niin kuin kaarella. Ja nytten hävis nuoli. Tässä vaiheessa on tärkeä, että mä en muuta tämän piipparin asentoa yhtään. Jos mä yhtään heilon tätä näin, se sekoo heti. Näyttää erilaisia lukemia. Ja nyt mä lähden tekemään ristikkoetsintää. Mä olisin voinut mennä paljon lähemmäksi pintaa jo tuo 10 metrissä. Mutta nyt mä meen. 1,1, 0,8, 0,5. Tää, mitä mä liikun tätä, niin on 1 sekunti 10 senttiä. 0,4, 0,5, 0,6 hitaasti takaisin. 0,4. Tossa oli se pienin. 0,7, 0,8. Hitaasti takaisin, rauhallisesti. Tossa oli pieni edelleen. 0,4, 0,5, 0,6. Kyllä. Tohon mä sain pienimmän. Okei. Mä pistän siihen äkkiä hanskan. Hei, mullahan on täällä, näyttää olevan puffikin. Tontin heitän alamäkeen.
vedän ravistan kiinni. Ja sitten ihan eka minkä mä teen, niin mä laitan tän sondin pystyyn siinä, missä on ollut mulla se kesko. Tää on niin pinnassa, että nyt mä vähän pelaan. Mulla tuli keskikohta tähän. Selkeä maa kontakti. Ja monta kertaa, kun se on vähänkin syvempään kaivettu, niin se antaa se vähän sivuun sen keskikohdan. Ja nyt mun pitää olla organisoitunut, eli mä lähden spiraalissa tästä sondaamaan 20 sentin väleillä. Tosta ei oo, ei oo, ei oo, ei oo. Ja nyt mä sain kontakti. Ja sitten kun se on saatu se kontakti, niin se sondi jätetään siihen, koska nyt tätä kontaktia ei saa menettää. Signaalit on tämmösiä munuaisen muotoisia soikeoita. Niin nyt kun mä tulin sieltä kauempaa, niin täällä mä tein sitä siksakkia näin. Ja tossa mä osuin siihen ensimmäiseen kaareen. Niin se ohjaa mut tätä kaarta pitkin tänne näin. Ja nyt joskus, jos sä tuut ihan keskelle tätä kaarta, niin se saattaa pomputtaa sitä nuolta näin. Mut sitten on vaan lähettävä jompaan kumpaan suuntaan ja seurattava, että numerot pienenee ja nuolta on vaan seurattava. Mut sit kun se tietää, että alat kaartaan sisäänpäin, sen tietää, että se on jossain tässä, mutta ei voi oikaista. Se on seurattava sitä signaalia myöten. Ja nyt se, että kuinka se on se, kuinka piippari on asettunut sinne lumen alle. Pystyssä, vaakasuorassa väärinpäin, poikittain, pitkittäin, niin se antaa eri etäisyyksiä. Siitä johtuu ne sitten niin kuin tavallaan erilaiset lukemat erilaisista tilanteista. Ja sitten sitä ristikkoa pitää vain uskoa. Tässähän me saadaan helposti meidän reenissä, kun saadaan aina tavallaan metriä tai vähemmän. Mutta mitä sitten, kun se on kolmonen? Niin sitten pitääkin jo ruveta miettimään, tai kuinka paljon pitää lunta siirtää, että me päästään tästä 3 metriä alaspäin. Ja se on sitten sen seuraavan meidän niin kuin kaivuharjoituksen